Miksi tästäkin koko ajan aina kerrallaan? Joo. Tiedätkö, kun se ei pysy muuten, jos mie vaan pyörittäisin täältä ja tuolta. Tää on aika kova. Mutta onko sulla on vaan kylmä käsi, niin mulla on muutenkin, se on jaa, kun mä että loppuuko sulla verenkierto, niin sitä tässä yritä estää, kun mä yritän, että se palovamma-sidos pysyisi paikalla. Just sopiva tuntuu. Niin mie sillain, kun tietenkin mä oon näitä sitonut, niin mie niinkö kokeilen sitä, aina sitä, että miten tiukalle se laitan. Niin sitä oppii niinkö, että ei veä koko ajan rullaa aivan tiukkana, vaan antaa sen pyöriä niinkö sitä mukaan. Tarkoitan tällä, kun siihen viet, niin se antaa pyöriä näin. Joo. Niin silloin siihen et tiukenna, mutta jos siihen tällä alat vetämään, niin sitten tulee liian tiukka sitä sidoksia. Tää on kyllä